ja tervehdys Tyrvään kirkosta. Mun nimi on Elina Kiili ja mun lisäksi täällä kirkossa on myös kanttori Tuuli Murajaja ja kuvaamassa meillä on Katja Pääkkönen. Luen Markuksen evankeliumin 11. luvusta. Jeesus sanoi heille, uskokaa Jumalaan. Totisesti, jos joku sanoo tälle kuorelle, nouse paikaltasi ja paiskaudu mereen. Se myös tapahtuu, jos hän ei sydämessään epäile, vaan uskoo, että niin käy kuin hän sanoo. Ja niinpä minä sanon teille, mitä ikinä te rukouksessa pyydätte, uskokaa, että olette sen jo saaneet, ja se on teidän. Siis sellaista ostettavaa asuntoa. Ja tässä vuoden alussa me alettiin jo olla jo aika epätoivoisia sen asunnon löytymisen suhteen. Mutta sitten yhtenä perjantai-päivänä asuntoilmoituksiin tuli sellainen just sopivan näköinen koti meille. Sopivalla sijainnilla ja sopivan mittainen ja kivan näköinen. Ja niinpä me sitten otettiin yhteyttä siihen asunnon välittäjään. Mutta heti kun hänelle soitettiin, niin hänellä oli meille huonoja uutisia. Siitä asunnosta oli nimittäin jo niin monta kiinnostunutta, että asunnon välittäjä ei enää halunnut sopia meidän kanssa edes aikaa, jolloin oltaisiin käyty asuntoa katsomassa. Ja asunnon välittäjä sitten sanoi, että hän soittaa meille uudestaan, jos asunto ei mene kaupaksi viikonlopun aikana, mutta sanoi toki heti perään, että todennäköisesti se asunto on myyty jo siihen seuraavaan viikkoon mennessä. No meitähän tämä tietysti vähän harmitti, mutta ei auttanut muu kuin hyväksyä tilanne. No sitten seuraavana aamuna, lauantai-aamuna, me sitten puhuttiin taas asuntoasioista ja yhtäkkiä siinä aamupalapöydässä mun mies laittoi kädet ristiin ja sanoi, että rakas Jumala, anna meidän löytää hyvä koti. Aamen. Ja sen jälkeen, sen rukouksen jälkeen, samana iltana, tämä välittäjä otti meihin uudestaan yhteyttä. Ja ilmoitti, että siitä asunnosta aikatauluissa oli tullut tyhjää niin, että me päästäisiin seuraavana päivänä sitä asuntoa katsomaan. Ja niinpä me sitten sunnuntaina mentiin katsomaan asuntoa ja tehtiin sitten siitä tarjous. Ja niinhän siinä kävi, että lopulta sitten asunnosta tehtiin kaupat nimenomaan meidän kanssa, vaikka sen ei pitänyt mitenkään olla mahdollista. Ja niin, mulle tämä tilanne oli sellainen tärkeä muistutus siitä, että Jumala todella kuulee kaikki rukoukset. Ja Jumalalle on väliä, mitä me häneltä pyydetään. Ja se oli myös tärkeä muistutus siinä, että Jumala vastaa rukouksiin, ennemmin tai myöhemmin. Ja tärkeää mun mielestä oli myös se, että siihen rukoukseen ei tarvittu pitkiä ja hienoja sanoja, vaan ihan yksinkertainen lyhyt pyyntö riitti. Ja niinhän Raamatussakin Jeesus lupaa monessa kohtaa, että mitä tahansa te uskossa rukoillen pyydätte, sen te saatte. Älä turhaan puhe pitkään.
yksi kristityn ihmisen tärkeimmistä uskonhoitamisen tavoista. Rukouksessa nimittäin ihminen on aivan erityisellä tavalla yhteydessä Jumalan kanssa. Ja se yhteydenpito voi olla hyvin monenlaista. Se voi olla puhumista, kiittämistä ja pyytämistä. Se voi olla laulua tai hiljaisuutta, kynttilän sytyttämistä tai ihan vain huokaisemista Jumalan puoleen. Ja riippumatta siitä, miten rukous tehdään, niin se hoitaa ja vahvistaa ihmisen uskoa ja ihmisen ja Jumalan välisiä suhteita. Erityisesti silloin, kun rukouksessa saa Jumalalta vastauksen, niin usko Jumalaan vahvistuu. Ja rukousta kannattaakin käyttää. Sen myötä Jumala on läsnä meidän elämässä, me sen iloissa ja suruissa, kivuissa ja kaipauksissa, arjessa ja juhlassa. Rukouksessa Jumalalle voi myös antaa huolehdittavaksi ja hoidettavaksi oman elämän asioita. Jumala nimittäin pystyy huolehtimaan niistä kaikista asioista paremmin kuin ihminen ja paljon viisaammin kuin ihminen. Ja ainakin minua lohduttaa ja rohkaisee se, että Jumala on läsnä ja paikalla elämässä. Ja että Jumalan eteen voi rukouksessa tuoda kaikki elämän asiat. Ja koska rukous todella on hieno asia, niin ajattelin haastaa sinut näin paaston aikana rukoilemaan enemmän. Ehkä sinäkin saat jotain rukousvastauksia, niin kuin mekin tuossa alkuvuodesta. Ja jos et tiedä, miten voisit rukoilla, niin yksi tapa voi olla Isä meidän -rukous. Rukoillaan se seuraavaksi yhdessä. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Tai sitten rukoilla voi myös virren sanoilla. Omasta mielestäni yksi kauniimmista virren muodossa olevista rukouksista on virsikirjan virsi 930. Sinun edessäsi painamme päämme. Ja se kuullaan tässä videon lopuksi. Ehkä jokainen meistä, riippumatta elämäntilanteestaan, voi löytää siitä virrestä jotakin omaan elämään sopivaa. Sen myötä toivotan sinulle siunausta tähän paaston aikaan.